pistää kiekkoa vielä kohti keskialuetta Hyryn kautta. Sitten Marko Anttila. Anttila lautaa! Ja sinne painuu Alanahkaan! Stretzi Anttila 3-1, kun 23 sekuntia on kellossa. Olipa yllättävä napakka laukaus, mutta mitäpä ei Anttilalta voida odottaa. 3-1. Joo, ja tilanne lähti tuolta omasta päästä. Tuli Hyrylle tuohon keskeen avaus ja tosi vahva maila. Siinä näytti, että IFK pääsisi jo vähän katkaisee siitä, mutta Hyry pystyy silti suojaamaan tuon kiekon tai pitää hallinnan. Ja Anttila tulee sieltä hyvällä vauhdilla. Ja niin kuin leijonapaidassa on nähty, niin kyllä toi Stretzin veto vaan on kovaa. Ja tossakaan ei juuri maskia oo ja varmaan vähän yllättää jopa Taposenkin. Lähtee ranteella ampua tuolta suht kaukaa, mutta se on todella kova se veto ja hyvä paikka tuohon hanska alle. No, se on kova, se on hyvä. Allekirjoitan Pessi sen, mutta sanonpa silti, että tämä nyt ehdottomasti oli otettavissa ja on ollut vaikeaa herra Roope Taposelle. Siellä...